Oikein paljon tervetuloa takaisin Game Dev Tykoonin pariin. Lähetetään sut nyt lomalle ja teimme vähän researchia, niin kuin puhuin viime videossa. Mulla on 102 pojoo. Mietin, että pitäisköhän toi on itse asiassa helvetin hyvä. Pitäisikö ottaa kooppi? Nyt on toi. Sinne meni ne researchipojot. Oh god. Ja katsotaas vähän topikkia, että mitä täällä olisi. Tehdään musiikki simulaattori. Ja sen nimeksi tulee Huitar Gero. Legends of Zelda. En tiedä. Oh god. Xboxi on jostain syystä kaikista suosituin. Niin joo, mulla on puhelimia ja tollasia. Otetaan se pleikkarille, koska itse olen pleikkari miehiä. Niin tehdään tällainen nopea peli tässä sillä välin, kun toi suunnittelee tydeemiään. Minkä takia tässä ei saa niin kuin... ihan sama. Story questia ei tarvi. Henkinen... Annetaan olla ton verta. Joo. Noilla mennään. Ainakin alkuun. Aha, meillä oli tämäkin näyttely, tai mikä tää nyt ikinä onko. Kylläpä nyt tulee laihoja numeroita. 500, 600... Ei päästy. Ei kyllä päästy, varmaan ei päästy. Oo! 98, nice! Uusi ennätys. Tämä käy. Ja hypeä tulee. Dialogoja ei tarvi. Level designiakaan ei oikein tarvi. Level editori voitais pitää. Minigameä se ei tarvi. Level editori niin kun sitä varten, että siinä voisi sitten tehdä omia biisejä, mutta kun me ei päästä sitä niin kun tekeen erikseen tai niin kun suunnitteleen. If you know what I mean. Eiköhän me noilla mennä. Katsotaan, hypää tulee niin purkeleesti. Musiikit ilman muuta täysille, grafiikkojen ei tarvi olla erikoiset, eikä world designinkaan. Noita se ei tarvi ollenkaan. Joo, noilla mennään. Annetaan vähän. Hypätetään vähän, saadaan enemmän hypeä aikaiseksi. Grapple, eli sieltä tulee grabadi. Ei ole iPadi tässä pelissä. Katsotaan, design 140, teknologia 81, mutta se nousee vielä. Hyvällä tsekällä. Oho! Energisaatanahan myy hyvin. Voitaisko me saada 90 teknologiapojot? En usko. Nyt lähtee hype laskuun. Tossa välissä on hyvä. Ei tullut uusia ennätyksiä. Grafiikat sai uuden levelin. Hyvä. Sitten toivotaan parasta ja pelätään pahinta. Juurikin näin. Nyt on ollut aikamoisia floppeja nämä pelit. Joo. Nyt tehdään jatko-osa, mutta ei tälle. Jorman seikkoilut. Mä tarvin tehdä säkkiä
Joo joo. Custom Engine. 3DV5. No loading screens. Tästä tulee kallis, mutta ei se mitään. Joo. Tehän tollanen. Tässä menee kauan, että se valmistuu. Ei se mitään. On se sen arvosta. Hetkinen. Super successful. Tuli miinusta myynteihin, koska... Saatanan... Noin. Mitä nää? Kriitikot. Kuten huomaatte, niin kyllä putos meinaa myyntiä paljon. Huhhuh. Nyt vaan sitten researchia. Ei researchia, kun... Tätä JS7 Game Engine. Joku siellä varmaan repii taas perseensä, kun mä teen uuden Game Enginen vaan sen no loading screensin takia. Mutta se on tarvittava. Noin. Sitten, oho, väärä. SQL. Se on tällä sivulla, tossa. Jorman seikkailut 7. Tää on kaikille mediumis cool adventure platformi on... Joo, Game Engine on JS7. Me ei tarvita mitään muuta kuin School Adventure, koska se on Jorman seikkailut 7. Ja... Ehkä tulevaisuudessa... Sitten... Muutetaan sitä vähäsen. Sää sinne ja sää siihen. Muutetaan sitä vähäsen, että otetaan siihen vaikka... actioni mukaan tai joku muu. En tiedä vielä yhtään, mutta katsotaan sitten kun tulee Jorman seikkailut number 8. Ja siihen kyllä vierähtää. Jeesus, noita tuli muuten designipojoja tosta. Huhhuh. Parempia dialogeja. Level designia ei ehkä niin paljon. Kokeillaan noilla. Missä siihen? Joo. Mitä? Tarvii työntekijöitä. Hyvä huomio. Käytetään nyt vähän kaikkia tyyppejä tässä työnteossa. Me saadaan nyt uusi ennätys kyllä designipojoista. Vähän vaikuttaa siltä. Vahva epäilys on nyt tähän. Grafiikat kyllä, soundsit ei tarvi olla mikään erikoiset. World design on melko korkealle. Sä siihen, sä oot nyt niinku täysin työllistetty. Sä menet grafiikoihin ja mä ite menen tuonne musiikkeihin. Toivotaan parasta ja pelätään pahinta tän jatko-osan suhteen. Kyllä 200 saatiin designipojat helposti ja teknologia menee yli 100. Koska pukeja on noin paljon ja pojaa tulee... Ei muuten me... En osaa nyt kyllä... Joo, kyllä menee. Aha! Pitäisikö ottaa riski? Mä otan riskin, mennään tuota oikeuteen. Jes, teknologiapojaa 100. Nyt vähän pelottaa, että mitäkä tossa käy. Hype ei oo kauheasti jostain syystä. Mein asia painaa. Me hävittiin. Damn. Ei se mitään. Come on, korjakkaan ne bugit nyt. Mä en ole varma, tuliko siellä yksi bugi justi. Ei tainnut tulla. Joo, sä haluat lisää palkkaa. Lähtekää siepät muuten lomalle. Ja nyt tehdään
researchia, kun nämä jätkät on... Noni, toivotaan parasta. Pakkeee! Se on siinä. Me ollaan takas elävien kirjoissa. Anna nyt vielä 7, 10. Yes. Kyllä. Me ollaan takas elävien kirjoissa. Ei haittaa pienet. Pienet noi oikeudenkäynnit yhtään. Multiplatformi. Se on pakko ottaa. Se on tarvittava. Oho. Nice. Saatiin hyvät arvostelut kriitikoilta, mikä käy kyllä mulle. Realistic weather. Mulla ei 40 voi olla. Basic physics. Se on hyvä se. Me otetaan largepuutti. Me kerätään tekemään vielä yksi peli. Ja Jorman seikkailut rank 6. Kyllä, kiitos. Tämä käy erittäin hyvin. Tehdään vielä yksi peli. Time Travel Adventure Strategia. Siitä tulee tohtori. Kuka? Se on hyvä. Miriumi. Otetaan se. Ei. Me otetaan se padille. Ja totta kai paras enkine. Otetaan se GR-padille, koska mä haluan myös laajentaa vähän sinnekin. Nice. Yli 500 000 myytyä. Se on vieläkin top 10. Huhhuh. Itse asiassa... Kuka siinä on? Damien Smith. Sille ei ole paljon noita... Eikö se toi tarvii? Joo. Pistetään toi sinne. Yes. Tämä käy. Ja mikäs oli tää toinen pelisarja, mistä me haluttiin myös tehdä jatko-osa? Muistaako kukaan, kun mä en ite muista nyt sitä. 590 000. No, ei mitään. 95, oho, nice, very nice. Mä en ite muista sitä, että mikä se oli se peli. Niin jos joku muistaa, niin tehdään siitä sitten seuraava peli. Kuka on teknologiassa? Ei kun level designissa. Missä sä sinne? Sä voit mennä sinne ja... Damien Smith tuohon. Tästä saattaa tulla floppi tästä pelistä. Saadaanko me yli 1 000 000 myyntäjä? Come on! Yli 1 000 000. On yli 1 000 000 myyntäjä. Vähän... jännittää, että kuinka tässä käy. Grafiikkaa ei tarvi kauheasti, koska se on vaan pädipeli. Markus Tonfetter voi olla siinä. Hetkinen, joo. Tää on, näin on hyvä. Come on, yli 1 000 000 myyntäjä. Vielä vähän. 30 000. 20 000. Ei, me ei saada ihan 1 000 000 myyntejä rikki. Ehkä. Nyt vähän nopeantu myyntitahti. Nyt loppu. Ihan täysin loppu myynti. Voi, ei ollut paljosta kiinni. Paljon. 10 000 000! Huhhuh. Tämä käy todellakin. Huhhuhhuh. Mikä? Läppäri. Gearpad, minä ettei, eiku M-pädi. Huhhuh. Melkein 1 000 000 myyntejä. Se on kyllä jo. Huhhuh.
Se on siinä. Nyt. Stoppe. Katsotaan. Henkinen uusi leveli, hyvä. Oi. Mä oon nyt itse 10 levelinä. Release game. Joo, te haluatte vähän palkankorotuksia. Lähes lomalle. Katsotaan arvostelut. Aivan jäätävää paskaa. Puhiipi. No huhhuh. Aivan jäätävää kuraa. Voi. Jätetään tämä jakso tähän. Kertokaa tosiaan mulle, mikä se oli se yksi peli, mistä me tehdään jatko-osia Jorman-seikkailuiden lisäksi. Ja me ei kosketa enää pädipeleihin tai mobiililaitteisiin. Tän takia. Minä kiitän tässä vaiheessa. Minä olen Palikkatunderi ja me palaamme ensi pelivideon merkeissä. Se on moro!